kävelemässä. Lemmen polku. Leirintäalueelle on 1,8. Noin. Lähdetään menemään. Puhossakin tämä vai? Kyllä on Oulujakin. Tuossa Voimalaan tuossa Oulujoessa. Niin. Tuolla se menee se polku. Joo, mutta menee joku polku tuolla. Niin, se käy tuolla alla. Niin Oulujen rannapolku. Sitä minä tarkoitin. Tekee semmoisen mutkan tuolla. Niin. Voi tuon kautta tulla pois sinnekin ja sitten nuo. Mikähän talo tuolla on. Katsokko vähän sekaisin olo. No on siellä puita paljon. Kahvila auki. Eihän se tuo. Eikä kun se on Kyllä siellä. leirintäalueen kanssa. Siellä joo. Toukokuussa joku lauantaina ja sunnuntai. Joo. Ei on nyt. Jaa, täällä on. Vieläkin olusurastus. Ei se ole mennyt jo, me ollaan 2.4. Eikö 2.4, niin just. Aivan. Täällä näkyy se lähtö, startti. Niin. Emme polku. Lähtö on myös täältä. Eikö tuo tie tuolla? Tämä menee tuossa se polku. Niin, niin menee joo. Siinä polku. No niin, lähdemme matkaan. Käymme muuten. Ei ole lunta. Joo, näin me meni. Joo, siellä on. Voimalaitos. Leppiniemen voimalaitos. Tässä pitää Virvian pitkä kasvu tuossa. On. Virviaisessa. Aivan, ja toinen jossa on samanlainen. Aivan mahtavaa. Sitten katsotaan, tuonne mennään se polku, että päästäänkö me tuolta jostain tuonne. Mun mielestä siitä pitäisi päästä. Niin katsotaan, että tiedetään palvessa. Tullaan tuolta. Erikseen mutka tossa. Niin. Tuolla on joku koiratarhaselta kuuluu. Tuossa ei ole elukoita kuitenkaan tuossa. Ei tällä kertaa.
Mikä siellä huutaa? Koira. Joku koira tappaa. Kuuntelussa tästä. Se on mahtavan näköinen Kyllä. tuommoinen. Idyllinen polku. Niin. Ja tuonne menee Oulujokea kohti Rinne. Tässä on semmoinen tilanne, että tälle palolle ei kannata tulla alkoholikaviruksen alas. Tai sitten sen pian löytää itsensä tuolta Oulujoesta. Tuossa oli, viimeksi käytiin se muutama vuosi sitten, tuossa oli elukoita. Oliko ne lampaita vai mitä? Minun mielestäni oli ihan jotain lehmiä. Jotakin elukoita kuitenkin. Ai. Ei, no ei. Muistan nostaa vähän jalkoja. Täällä pitäisi muistaa nostaa jalkoja vaikka. Tuolla menee vielä se polku. Ja me sinne, sitä tullaan takaisin. Tuostahan se meni. Joo, ja tuosta muistaa sitten käpytellä alas. Niin. Nuotiopaikka ja kalastuslaitos. Kuvataan se sitten tullut. Joo, opasteet on uusittu sitten Niin. viime käynnin jälkeen. Ja nyt ei ole muistettu suoristaa. Ja sitten tämä on se puu, missä piti ennen mennä alta. Niin, se on katkaistu. Se on katkaistu. Olisiko ne oksit lahonnut niin, että se ei ole enää turvallinen? Niin. No tuossa on ollut aika iso puu. Oh. Kato, se jatkuu tuon. Tästä tosiaan kölmittiin ali. Voi linnut ääntää, minäkin kuulen. Joo, hyvä. Jännä, että vaikka kyllä ei ole mitään luonnonsuojelualuetta, niin se vaan luonnon tilassa. Mm-hmm. Tuollakin on peltoa tuolla. No. Tämäkin on mahtavan näköinen alamäki tuonne. Sitten menee jyrkkä rinne tuonne jokeen. No. Isoja puita rojaa. Oh. Ensimmäiset portaat tuli eteen. Näitä muutamat on täällä matkan varrella. Ja. Se painaa eilinen työpäivä jaloissa. Joo.
Mennään Salesmeen liian luija. Joo, kerran. Tuossa on mennyt se pohjoispuolen tie. Niin. Nyt se jossain näillä paikkeilla, kun se tuli se ambulanssi hakemaan sitä. Niin, ja varmaan koitti katsoa sitä lyhintä kantomatkaa. Niin. Muistatko, että oli tänne päin tulevissa portaissa? Tänne päin tulevissa portaissa. Niin, näitä paikkoja on. Joo. No. Tästä lähdetään sitten alaspäin. Alaspäin tuonne. Ja portaat jatkuu tuonne ja nousee muistaakseni ylös tuonne. Se on maantie tuolla ja sieltä tulee maantie alitus veet tänne. Ja jatkuu tuonne. Siitä menee uutta vettä yli. Joo, se on pitkä. Sitten se menee tuonne kotona. Tuonne lähdetään kapuamaan tuonne ylös. Joo. Näköalapaikka linjan alla. Se näkyy kartasta tuo voimalinja. Se korppea, mitkä rakkoo. Väriksi. Pesintäaika. Toinen vastaa tuolta. Näkis missä ne on. Kato, keskustelit, että sulla on kaksi tuommoista kaksijalkaista. Että varokaa niitä. Niillä on pitkät pyssyt. Niin. Nyt jotakin kelahunkia tuolla olemassa. Pitäisikö pysähtää juomaan tuossa? Penkki hyvin tuossa.
Tuolla se virtaa. Siinä se vesi. Kauhean pitkiä oksia tuossa männissä. Ei se tässä ole se tosi paljon. Se rojahtaa tuonne veteen. Tämmönen rinne. No miksi täällä sanottu? Jyrkä. Mikä? Rinne. Joen rinne. Tosiaan tuolla on kuusi lähtenyt juuri niin. Ottaa tukielosta muistan se vieläkin sinnittelee. Joo, ei tee meille hypätä tuosta tuonne. Jyrkkä tämä puotos tuonne jokeen. Tuonne menee jatkuu tänne. Täällä on pakko ottaa puusta kiinni. Lähestytään paluun päälle pistettä. Leirintäällä pitäisi tulla hetkellä, milloin hyvässä tuolta näkyy. No. Otetaan nyt pikkuinen kuvapeläjäys. Tuolla on vaunu, tuolla on vaunu. Tuossa on vaunu. Mökkejä on tässä 9:30 ryvissä. Noin. Valojoen rannalla. Tuolla on vaunu. Iso etuteltta. Ei täällä niinkö ketään ole paikalla. Ei varmaan. Vaunuja on, mutta ja henkilöautoa vieressä. Tuolla oli yhdessä päivän paljon auki, niin sitten mä katsoin, että siellä voisi joku ollakin. Se on tuolla. Te on unohtunut. Se oli rajoitettukin. Vielä tuolla. Pidemmällä. Kyllä. Mihinkään ei oo. Ei oo. Siinä on sähköpaikatkin autoille. On täällä mökkejä aika paljon. Oho. Joku puhistaa siellä kattua. Tuolla on auto, katos. Tuo. Aina laulaityötä teitä. Niin käydään niissä tervasoututansseissa. Ja. Asuntoauto. No siinä joku varmaan paikka. Tuolla on henkilöauto. No minäkin käyn yksissä tanssissa. On vähän tärkeää sitten. Iso auto, vaikka jotenkin pitäisi olla mitättömänä. Verrattuna moneen muuhun, missä on käytännön paljon pienempi. Siellä rillikohta. Niin kerranhan täällä oli tässä rannassa tuo eteenpäin seurun maailmanmestaruuskisa. Niin just. Ja mekin oltiin Vaijan kanssa siellä joukkueessa. Mutta ei me pärjätty, kun oltiin vain 6 siellä.
Hoitorakennus. Käydäänkö me kattoo tuolta? Ihan miten haluaa. Mikä kyllä aikaa sekin. Tuleepa kuvattua tämäkin samalle filmille. Sen ei pitänyt olla auki nyt. Henkilökunta lähtemässä paikkaan. Niin. Nyt näköalatorni vai tanssipa? Ei, kun se on niitä seikkailuja. Ai, niinkö se on ennen narvia tuolla ja... Jaa. Joku sulla liikkuu tuolla takana. Tuolta tulee tuolla nurkan takaa porukka. Majava on käynyt töissä. Jättänyt kesken. Uskotko, että Majavassakin on semmosia yksilöitä, että ne kyllästyy äkkiä. Ei ole jaksanut purra loppuun. No toisen tuon se on vetäissyt melkein loppuun ja sitten on puu kaatunut, mutta missä se puu on? Ei näe, ei. Majavaa, tuohon tänne. Katsotaan minkälainen sulla on etuhampaat. Mä haluan semmoset. No, komia jälkeen se tekee. Taakse tästä, niin kuinka paljon täällä on lastuja. Tuo. Ihan täällä on pientä lastuja. Nyt katsoo tässä on kädessä nämä, niin noikin on Majavan tekemiä lastuja. Niin. Lähdetään Lontopolulta tuonne alas, kävellään sitä alapolkua sitten sinne voimalaitoksen ja autolle. Tässä on aikamoiset portaat alas. Ja nämä kannattaa mennä tuolla kävelemällä. Jos meinaa mennä nopeasti, pitää mennä Persenmäkiä, mutta voi olla, että et kävele pari viikkoa. Puita on tuotu vallan Virusta. Hyvänäköistä lankkua. Niin, jos on noista entisistä rakenteista. Vissiin jotakin semmoista. Ja hyvä on kyllä nuotiopaikkakin. Kahdella metallikehikolla kivet välissä. Pitäisikö tulla mato-ongella onkimaan? Niin. Että tuota kautta pääsisi näppärästi. Kyllä. Joo. Kalastuslaiturikin on täällä erikseen. Niin. Tuo on kyllä mahtavan näköinen tuo. Digitaito on. Joo, no niin. Katsoppa siellä puutokovertari joku sisältä. Ihanaa. Ei tätä silmät kiiluu tuolla. Kato se. Joo. Ihan tosi. Tuolla tuo reikä mä käyn, niin se on niinkö silmä kiiluu. Kyllä. Pitääkö käydä vähän sohimassa? Käyhän sohii. Ei näin. Hyvä sohittaa se. Kato täällä on kanoottikin. Tuolla oltiin tuolla ylhäällä silloin kun Niin on. mentiin. Nyt tullaan tähän. Tämmönen vesijohtokin.
Mikä hyvä ääni. Täällä on kaastus. Laihtus. Täällä sopii useampi kalastamaan. Siinä se Oulujoki virtaa. Ei vapaana enää, kun tuolla on tuo voimalaitos. Ennen se on virrannut vapaana. Siitä on harrastettu koskenlaskua. Joo, tuota tulee sähköä ja tuolla näköjään sähkökemistä. Joo. Voin ottaa se omaa niin ja sitten kiinni. Niin. No se on tämmöstä leviää koko matka. Perkele ja riisee. Tuolla aallon. Tuonne nousee porokutunet ylös. Tässä ei ole isoa ylämäkiä, mutta puskut. Äsken oltiin tuolla veenpinnan tasolla. Nyt se on nui alla. Ja veenpinnan taso on koko ajan sama. Tää kuin graniitti. Ja mitä se oli? Silloin oli joku oma nimensä. Mikä lintu? Tuossa on pikkuinen. Tuli. On punaista kivi. No. Vielä ne näyttää tekevän työn. Tulee se tuotteet sama laatuissa ulkoisen kiviestä. Tämä on niin yllättävän tavalla, mutta tämä voi olla hyvä tehdä. Se sitä muotoutuu. Se on ihan niin kuin minun sormenjälki. Olisiko se sinulta otettu? Kovahan mä ollut kerätä noita pyöräitä kiviä.